Me tehtiin kesällä asiakastutkimus, jossa me kysyttiin, mikä on strategian ykköskysymys. Ja kas kummaa, eniten mainintoja sai strategian toimeenpanon onnistuminen. Mä puhun tässä yhdestä jutusta, joka on toimeenpanon onnistumisessa ihan ratkaiseva. Se on se, miten kulttuuri saadaan tukemaan uutta strategiaa. Kannattaa tehdä pelikirja. Se tehdään yhdessä ja me kirjataan siihen kaikki tärkeimmät periaatteet, miten meillä nyt ja tulevaisuudessa halutaan toimia. Ja yhtäkkiä arkinen tekeminen saa merkityksen ja firman tarina herää eloon. Mä olen ollut monta pelikirjaa tekemässä ja kaikissa tapauksissa me ollaan saatu aikaan toiminnallisia kehitysloikkia. Sisäiset toimintatavat kehittyy askel askeleelta, asiakaskokemus paranee, johtaminen muuttuu ketteräksi ja strategia alkaa toteutua. Se on tosi hienoa, kun tiedetään, mitä peliä pelataan, miksi pelataan ja miten sitä pelataan. Pelikirja rules.